juhlaväki. Seisomme Perämeren rannalla, missä mieleeni tulee usein Eino Leinon Nocturne. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupaan vie. Samat tunteet lienevät olleet monella päättäjällä hitusta vaille 100 vuotta sitten eduskunnan hyväksyessä ei-sosialististen ryhmien laatiman vain 49 sanaa sisältävän itsenäisyysponnen Suomi on oleva riippumaton tasavalta. Tie alkoi selkiytyä. Toimet Suomen itsenäisyyden tunnustamiseksi sinetöitiin. Tästä alkoi matka Suomen rakentamiseksi. Matka, jota myös me olemme saaneet kulkea ja ihmetellä. Matka ei ole ollut selkeä ja helppo. On ollut risteyksiä, mutkia ja mäkiä. Itkulta ja surultakaan ei ole vältytty. Raskain reppu on ollut kannettavana maamme urhoollisilla veteraaneilla ja kotirintamalla olleilla Suomen raskaimpina vuosina. Emme löydä tarpeeksi tapoja kiittää, mutta lausumme silti isoimmat kiitokset tästä kaikesta, mitä ympärillämme näemme. Hyvät raahelaiset, kolkuttelemme uuden vuoden ovea. Jätämme taaksemme vaiherikkaan vuoden iloineen ja suruineen. Olemme yhdessä kokeneet monet mieluisat hetket ja tapahtumat. Ne ovat kasvattaneet meitä yhteen. Haluan erikseen kiittää kaikkia vapaaehtoisjärjestöjä ja yksityishenkilöitä, joilla on riittänyt aikaa läheisten auttamiseen ja tukeen. Se on samaa työtä, mitä olemme jo 100 vuoden ajan tehneet yhdessä. Historiamme velvoittaa meitä jatkamaan työtämme siitä, mihin on päästy. Ensi vuosi on muutoksiin valmistautumisen vuosi. Isännän vaihtuminen taloon on aina uusi mahdollisuus. Siksi onnittelemme uutta kaupunginjohtajaamme hänen tulevissa tehtävissään. Saman tien vaihtuvat monet päättäjätkin uusiin kasvoihin, viisautta heille tehtävissään. Seuraavan vuoden maakuntatason tehtäväjakoon olemme jo kaupungissamme valmistautuneet. Tehtäväkenttämme muuttuu, mutta olemme siihen valmiit. Perustehtävämme eivät karkaa, olla vanhusten ja sairaiden tukena, helpottaa ruuhkavuosien elämää, kuroa umpeen sukupolvien välisiä kuiluja, huolehtia terveydestämme ja kunnostamme, huolehtia yritystemme tarpeista ja palvella kuntalaisia. Elää siis arjen keskellä vellovista maailman tapahtumista huolimatta. Mutta ennen muuta ottaa askel toivon ja tulevaisuuden suuntaan. Kun esi-isämme ovat tähän pystyneet, miksemme mekin? Jos päiviämme hallitsee katkeruus ja toivottomuus, elämä maistuu sapelta. Silloin on itse tutkiskelun paikka. Hyvä puhuminen ei ole kallista. Jokainen on paitsi asuinalueensa, myös kotikaupunkinsa markkinoija. Se, minkä teemme vastuullisesti. Tapahtukoon tämä kaikki työ onnellisten tähtien alla. Hyvä juhlaväki, me yhdessä enemmän. Kiitän henkilökohtaisesti teitä kaikkia vuosien yhteistyöstä, mieluisista hetkistä ja ponnisteluista aina paremman tulevaisuuden ja kotikaupunkimme eteen, sillä tässä roolissa puheeni on viimeinen. Raahen kaupungin puolesta toivotan teidän kaikkien elämäänne onnellista tulevaa vuotta sekä koko kaupungillemme siunausta ja menestystä Suomen itsenäisyyden juhlavuotta 2017.
Seuraavaksi maamme laulu, kaikki yhdessä, päät paljastaen.